No, mä oon Päivi Vihtonen. Mä oon kotoisin ihan syntynyt Orimattilassa, mutta asunut suurimman osan elämästä Lahdessa ja siitä sitten päätynyt Etelä-Suomen alueella eri paikkoihin. Lukion jälkeen mä ensin hain englannin kielen kielenkääntäjäkouluun ja sitten oli semmoinen Kotkassa puutalousopistossa alkoi puuinsinöörikoulutus, ensimmäinen laatua, johon mä sitten päädyin. Puuinsinööriksi opiskeleminen itse asiassa oli mulle kyllä ihan luontaista, eli mulla on kuitenkin teknisiä taipumuksia. No, mä menin opiskelun jälkeen Riihimäelle parkettitehtaalle työnjohtajaksi ihan alussa. Ja sitten mä itse asiassa 2000-luvun alussa menin Tikkurilaan töihin ja siellä tein 15 vuotta töitä sitten. No, Tikkurilassa oli työnantajana parasta se, että siellä sai vaihtaa, niin kuin sai kehittyä koko ajan, tehdä erilaisia rooleja. Mä tein ehkä 2-3 vuotta yhtä. Sitten mä siirryin ja tein jo vähän toisenlaista ja se teki siitä tosi mielenkiintoisen työpaikan. Tikkurilassa kerkesi olla ennen mun lähtemistä sieltä niin varmaan 5 YT-neuvottelut, eli pörssiyrityshaasteita kannattavuudessa ja kasvussa, niin sitten viime syksynä sitten mun kohdalle osui sitten YT-neuvotteluissa irtisanominen. Kyllähän sellainen pitkän uran päättyminen ja yhdessä työpaikasta niin kun lähteminen se on kolaus ja se on iso asia. Mutta toisaalta mun täytyy sanoa, että mä olin jo vähän lähtökuopissa ollut useamman vuoden, että mulla oli tunne, että mä haluaisin tehdä jotain muuta. Mutta mä olin aika vahvasti semmoisella mukavuusalueella, mukava työpaikka, edut ja kaikki palkat oli ihan hyvät ja niin ei sitä tule itse lähettyä, että se oli itse asiassa aika hyvä muutos loppujen lopuksi. No, Tikkurila tosiaan järjesti aika hyvinkin tämän niin kuin huolehtimisen siitä, että tulee koulutusta ja katsotaan, että miten se ura jatkuu. Ja Katja Noponen oli sitten se yritys, jonka Tikkurila oli siihen valinnut. Ja meillä oli aika nopeasti, varmaan viikko vai 2 sen irtisanomisen jälkeen oli sitten jo semmoinen tapaaminen, missä me kaikki irtisanotut, meitä oli aika paljon, niin sitten tavattiin ja siitä sitten lähti eteenpäin se uravalmennus. No, tosiaan Jari Satokangas oli mun valmentaja ja hänen kanssaan oli tosi kiva käydä niitä keskusteluja ja me tosi paljon vaan puhuttiin siitä, että miltä tuntuu, mitä haluaa tulevaisuudessa, mitä on tapahtunut ja mitä osaa ja sitä toisaalta tarvista sellaista niin kuin vahvistusta siihen, että kyllä tämä tästä vielä ja kyllä mä vielä osaan. Sen lisäksi, että mä kävin Jarin luona valmennuksessa, mä sain myös semmoista mentaalivalmennusta, joka oli mun mielestä ihan tosi hyvä, koska mä sain itse niitä mielikuvia, että mitä mä haluan tehdä ja minkälainen. Mulla oli Tarja Halonen semmoinen mun voimahahmo, joka on semmoinen niin kuin kuva siitä, mitä mä haluaisin, minkälainen ehkä persoonanakin mä haluaisin jatkossa olla. Konkreettista siinä valmennuksessa oli kyllä se, että mä sain sitä itsetuntoa hakea uusia työpaikkoja. Toisaalta mulla oli puolen vuoden irtisanomisaika, että mä sain kaikessa rauhassa miettiä sitä tulevaisuutta. Ja silloin Jarin kanssa käytiin, että mulla oli 3 eri vaihtoehtoa, että mä voin lähteä opiskelemaan tai vaihdan alan totaalisesti tai jatkan tällä, missä mä nyt meen. Ja sitten mä päädyin jatkamaan, missä mä oikeastaan minkälaista työtä mä oon ennenkin tehnyt. No, mä oon nykyään Onnisella. Mä oon kategorimanagerina, eli periaatteessa niin kuin tuotepäällikkönä. Mä oon tuotehallintaa tehnyt lähes koko ikäni. Ja mä oon tosiaan täällä nyt, eli K-kampuksella Helsingissä, eli Onninenhan on osa Keskoa. No, työ on mulle tärkeä osa elämää, koska mulla on isot lapset. Ne on jo 20-vuotiaita ja jo pärjää jo vahvasti omillaan. Ja mä haluaisin tehdä mielenkiintoista työtä ja sellaista haastavaa, että vieläkin pystyy kehittymään ja pystyy tuomaan lisäarvoa yritykselle. Että sillä oikeasti on merkitystä, mitä mä teen. Elämässä onnelliseksi mut tekee totta kai lapset, ja että ne pärjää elämässä, mutta myös semmoinen tasapaino elämässä ja että on läheisiä ihmisiä ja myös niin kuin työissäkin pitäisi olla niin kuin kiva käydä, että siellä on niin kuin, se on mielenkiintoista ja haastavaa. Jos tulee irtisanotuksi ja siinä joutuu vähän tyhjän päälle, mutta kannattaa luottaa vaan, että kyllä asiat vaan järjestyy. Kyllä se elämä kantaa. Mutta tietysti pitää olla aktiivinen ja pitää uskoa itseensä. Ja siis mä oon itse 54-vuotias ja tietysti siihen nähden niin ikää on jo. Ja tietysti vähän pelotti, että työllistyykö vielä, mutta ihan hyvinhän tässä kävi. Elämäsi parhaat työpäivät.
Katja Noponen Oy.